Lapsen rytmi muuttuu aika paljon, päivärytmi. Ehkä joutuu herättämään lapsen aamulla vähän aikaisemmin, kun ennen on ehkä saanut lapsi heräillä omia aikojaan normaalisti. Ja päivän aikana päiväkodissa on hyvin monenlaisia touhuja sekä lasten että aikuisten kanssa. Ja monesti perheet kertoo, että lapset ovat huomattavasti paljon väsyneempiä illalla nukkumaan mennessä kuin normaalisti tai aikaisemmin. Ja ehkä päiväunet saattaa vähän pidentyä ja niillä lapsilla, jotka aloittaa isompana, niin he ovat ehkä saattaneet jo jättää päiväunet pois, mutta päiväkodissa sitten unet kuitenkin vielä maistuu. Ja illalla on perheiden hyvä ottaa huomioon, että lapset on ollut pitkän päivän erossa omista vanhemmista ja sisaruksista, että on hyvä ottaa aikaa tehdä yhdessä asioita perheen kanssa ja lapsi tarvitsee sitä syliä ja läheisyyttä ja huomiota. No meillä täällä Jyväskylässä on tosi hyvä systeemi tällä hetkellä tähän lapsen aloittamiseen päivähoidossa, että meillä on tapana, että täältä päiväkodista otetaan yhteyttä perheeseen ja sovitaan tämmöinen tutustumiskäynti, jossa käydään aloituskeskustelu yhdessä perheen kanssa. Ja meiltä työntekijä voi tulla joko käymään lapsen kotona tai sitten perhe voi tulla käymään täällä päiväkodilla. Siihen varataan noin tunti aikaa ja sen jälkeen sitten sovitaan tutustumiskäynneistä tänne päiväkodille, että jotkut perheet käy 1 kerran ja jotkut perheet saattaa käydä lähemmäs 10 kertaa, että se on tosi paljon lapsesta kiinni, kuinka paljon sitä tutustumisaikaa tarvitsee. Ja ne on tosi tärkeitä käyntejä, että siellä saadaan paljon tietoa perheestä ja lapsesta itsestään ja lapselle tulee turvallisempi tunne, että ai niin tuo on se, joka kävi meillä kotona tai jonka tapasin jo silloin aikaisemmin. Ja lisäksi on hyvä olla joku unikaveri tai joku rätti tai riepu, mikä lapselle on tärkein kotona, esimerkiksi päiväunille tänne hyvä tuoda. Ja jotkut perheet on tuonut esimerkiksi oman perhekuvan, josta voidaan käydä katsomassa, että ai niin, tuossa se äiti ja isi on tai se tärkeä sisarus tai muu, että se auttaa siinä ikävöinnissä paljon. Monesti sanotaan, että se ei ole ikään riippuvainen, että jokainen lapsi on oma yksilönsä ja jokaiselle se oikea hetki on omansa. Mutta toki ihan pienet 10-kuiset, jotka saattaa tulla päiväkotiin, niin onhan se heille iso askel, koska he on kuitenkin viettäneet niin tiivistä elämää siellä kotona ja perheen kesken, että se vie monesti vähän enemmän aikaa, mutta kyllä se siitä hyvin lähtee silti menemään. No, suositellaan, että ne ensimmäiset hoitopäivät voisi olla lyhyempiä kuin mitä sitten jatkossa, että jos mahdollista, niin vanhemmat vois tulla pikkusen aikaisemmin hakemaan ja se helpottaa sitten sitä lapsen sopeutumista, kun heti ei olla 8 tai 9 tuntia kerralla. Ja jos on mahdollista esimerkiksi sitten ensimmäisellä viikolla pitää vaikka 1 vapaapäivä, niin sekään ei tietysti ole yhtään pahitteeksi. Jos on mahdollista ne aamut järjestää niin, että voi herätä hyvissä ajoin ja lähteä rauhassa sinne päiväkotiin, niin se tietysti helpottaa, että ei tarvii olla vielä yökkärit kainalossa, kun tullaan, että rauhalliset aamut auttaa kyllä siinä päivähoidon aloittamisessa myös.